Sinttu pettää tässä iltaa. Voisinkin näköisen makutestin tuohon heittää. Tarvitaanko me valvoa tää? Ei saatana. Ei tarvita, mutta rillit tarvitaan. Ei sinä tota. Rillit on paremmat kuin valvoa. Olisi tommonen. Lakritsi Porteri. Lukas taas vähän, jos siinä olisi jotain. Tehdään. Lukas taas tuosta. Aidolla Kouvolan lakritsilla maustettu täyteläinen Porteri. Ainesosat vesijohramallas, lakritsi uute humala ja hiiva, lakritsi uudet virvoitusjuomatehdas laitaa. On tehnyt tämmösen virvoitusjuoman tähän väliin sitten. Kouvolan lakritsan laitilasta. Kouvolan laitila. Laitilan Kouvola. Ja virvoitus on tupla V. Ja tuota 5.4. Mä en nyt ottanut minkäännäköistä lasia tähän, että vois kokeilla tuosta tummaa. Veikkaa, että on kyllä tumma. Erikoinen korkki on tossa. Tuommoinen. Se oli oikeastaan syy, miksi mä ostin. Katsotaan, kun se avaa tuosta. Se oli yllättävän tiukka. Okei. Mulla ei ole hirveän vajuasti, mutta tota, maistoin jotain. LVT. Maistetaan tätä tota niin. Suuria juomia, pieniä määriä. No siitä voidaan olla monta eri mieltä. Oliko tämmönen varovainen? Tumma ollut tämä on kyllä, se on ihan selvä juttu tuosta. Ja tulee siitä semmoinen tumma lakritsikin. Vähän kuin olisi tota niin. Mikä tää on tää tota, mitä ennen ruotsilaivalta sai tätä piippua, lakupiippua. Kyllä se vähän kuin tuhkakuppi olisi nenää rakentunut. Ja toinen on parempi. Mä varmaan vähän odotin tätä siihen tota niin sour. Ligris, lakrits vai mikä hemmetti olikaan kun maistelin silloin kerran, niin tuota. Mutta tässä on kyllä, tämä on kyllä tosi taajuus. Siinä oli se tuota vadelma, joka sitten niin kovasti kirvoitti sitä makua. Mutta tämä on kyllä ihan lakuportteria. Että siinä oli sitä salmiakkiä, se teki sen suolaisuuden ja sitten tuli sitä makeutta siinä. Niin, että, sanotaan, että jokainen vuikka on isompi kuin tätä rupeaa tempareet tässä. Voi hakemassa sen lasin, niin katsotaan minkä väristä se on. Pistetään pausille. Katsotaan. No, se lähti uudestaan kuvaamaan. Otin tuon tuohon noin, niin voidaan katsoa, että minkälaista tää on. Joo, kattokaa se. Ihan tummaa. Mä en nyt siihen kuohua päässyt tekemään. Kuohu on tommonen. Mennäs vähän kauemmas tähän. Tuli liian lähelle, kun pitää turvaetäisyys tässä. Tää turvaväli. Niin tota, kyllä tää on ihan tosi tummaa. Tämmönen. Lasillinen. Maistetaan lasista. Siinä on kyllä tota vahva maku, kun tää kävisi joku tosi tuhdin ruoan kanssa, oikein kunnon pihvi tai ripsit. Ripsien kanssa voisi käydä, tässä on niin tämmönen paksu maku, että aha, liian pitkä video. 4/5.